Kello on 10:00 Jesperin talossa ja hän ei vielä herännyt. Ja mulla on nälkä. Hyvää huomenta! Mitä kuuluu? Nyt herätään! Tässä on Aksu. Se on mun paras ystävä. Se on myös mun pikkuveli. Huomenta täältä muuttolaatikoiden keskeltä. Sit kun jaksaisi vielä nousta. Kello on 6. Mä aattelin käydä aamulenkillä. Se on ihan parasta, kun herää ja sitten näkee, että siellä kaihtimet näyttää tältä. Mun sänky on jo viety uuteen kotiin, joten nukun patjalla vielä viikon. No nälkä! Äiti, onks vielä ruokaa? Mä juoksin 5 kilsaa. Pitää mennä kotiin takaisin, elikkä 10 kilsaa sitten yhteensä. Huonon hiuspäivän pelastaa aina Pipo. Tiettikö te tunteen, kun haastattehan me täällä, että sinut käpyy ja viimeiset 6 päivää. Kaveri on ärsyttänyt koko sen ajan. Ja... Hups kukkuu, sehän kävi nopeasti. Avistaa. Kukkia. Mun piti nääkin kastella. Istutetaan sit sinne ja hotaan kääntyy väärinpäin. Mä en tykkää luokitella mun kavereit, mut mun mielestä kaveri ei oo vaan riittävän kuvaava termi. Niin mä kutsun oikeastaan kaikki mun kavereit parhaiksi kavereiksi. Paras kaveri. Mä haluaisin ostaa mun ystävälle sellaiset silmälappusysteemit. Tällein spontaani kesälahja. Mut missään ei vaan ole. Mä en tiedä mistä mä semmoista löytäisin. Oot mun paras kaveri. Joskus lapsena on siis sijoit mun paras kaveri. Eiku Jaakko mun paras kaveri. Onhan niitä hyviä ja huonoja kavereita, mutta en mie tykkää luokitella yhtään, koska se on mielestä... Kakkaa! Tarina kertoo vessapaperirullasta ja minun ystävyydestäni. Kakkaa! Meillä on läheinen suhde. Näemme toisiamme joka päivä. Kakkaa! Täällä on Anni. Se on minun mukava ystäväni. Nyt ollaan mun kaverilla ja mun kaveri muuttaa ensi viikon alussa, joten me pakataan sen tavaroita ja ystävää pitää aina auttaa, kun ystävä tarvitsee apua. Ei mun siis on mun ystäviä. Yhdenkin mun ystävän nimi on Äiti. Siis se on niin outoa, kun rupee miettimään niin. Sitä, että valitaan niinku joku ihminen tavallaan silleen niin. Toi. Minä olen valinnut Annin, hän on mun ystäväni. Että me olemme ystäviä. Niin. Se on minä. Mulla on smoke ja esmeinkin täällä. Me kävellään mun pomon ja mallikaveritten kaa tonne kaikuun. Siellä meidän muuta edes tänään. Onks tää nyt niinku kesää, kun tuota ollaan tuota tuon jäätelöä ja... Mun jäätelö on hyvä. Tää on ihan tarpeeksi iso ja hyvä. Tätä ennen mä olin kaveritten kaa. Nähtiin kavereit. Oli mahtavaa niinku viettää aikaa. Vaikka me tehtykään mitään, niin oli niinku mahtavaa nähdä ja ystäviä. Sehän riittää, niin ei ole välttämättä pakko tehdä mitään. Hei papa! Näitä huomenna jo!
Ystävyys on vähän niinku tää pallo. Se voi tippua, mutta loppujen lopuksi se tulee aina takas ylös. Vastaa. Mulla on ystäviä tosi paljon ympäri Suomen. Nykyteknologia helpottaa ystävyyttä niin paljon. Joo, missä oot? Frendien kanssa ei tarvi olla niin mielekästä tekemistä. Tai silleen, että mitä tahansa keksitään, niin se on yleensä kivaa. Ikä ei määrittele sitä, että voiko ihmistä olla kavereita. Ihan hyvin mä voisin olla vaikka 80-vuotiaan ystävä. Ai Tiilko, mitä? Miten se siellä on? On paljon kavereita, mutta tosi ystävät ovat harvassa. Ystävät on mulle kuin toinen perhe. Ilman niitä ei oikeasti selviäisi. Minkälainen on sitten oikea ystävä? Minä en oikein haavuta sitä, mutta kai se on jotenkin sillä, että kaverin kanssa ei hengätä. Mutta ystävän kanssa hengätään niin kuin vapaa-ajalla silleen paljonkin. Usein sanotaan, että hyvä ystävä on sellainen, että jonka kanssa sä voit olla ihan sellainen kuin sä itse haluat. Ystävyys on sitä, että sä voit nauraa sun kaverin kanssa ihan random asioille, jos ei ole mitään järkeä. Oikea ystävä on just semmonen, jolle voi kertoa siis ihan kaiken. Siis ihan kaiken. Joo. Oot sä koskaan miettinyt, miltä tuntuu olla perhonen? Ystäväksi ei voi tulla sille naps, vaan sitä niinku pikku pilja kehittyy siihen. Ystävyys ei ole kuitenkaan aina hyvä asia. Jos sulla on joku typerä ystävä, mikä tekee typeriä asioita ja se vetää sua niihin asioihin mukaan, niin se on vähän sitten huonompi homma se. Huono ystävä. Lähetä se pois sun elämästä. Sitten semmonen, että voiko tyttö ja poika olla oikeesti ystäviä? Ja sitten ystävyys on myös huonoa silloin, kun on joku tyttö ja sä haluisit olla sen poikaystävä. Mutta sitten sä haluukin olla vaan sun friendi. Joskus voisin verrata sanaa kiva sanan rakkaus. En haluis kantaa sitä titteliä, et oltais vaan pelki ystäviä. Olet kiva vois tarkoittaa sama kuin rakastan sua. Kuulostaa hassulle. Mutta missä vaiheessa se menee sen raja, että ne sitten seurustelee? Meneekö se siinä, että ne vaan päättää, että me nyt seurustellaan? Ilman sua mulla ei olisi tätä hetkeä. Toi on totta. Toi on mulle ihan totta. Vai siinä, että me nyt pussattiin? 5 tapaa missata suudelma. Atsio! Ei, sä oot väärä. Ei! Mai Rauno! Kokeilkaa tota! Pitäkää silmät vastakkain, jos toinen kääntää silmiin. Päätä. Niin päätä. Aluksi hengaillaan ihan hirveästi yli joka päivä. Sitten huomaa, että hengailujen väli alkaa tulla enemmän ja enemmän aikaa. On tosi hyviä ystäviä, mutta yhtäkkiä ei sitten ookaan. Unohdin sitten avaimet sisälle niin. Välillä ihan hyvältä itekseen, mutta totta kai kavereiden kanssa on aina ihan huisin hauskaa. Jihaa! Pitäkää kavereista ja ystävistä kiinni. Ja mä oon tosi tyytyväinen, että mulla on ne ystävät, ketä mulla on. Ei vitsi, mitä soopaa. Joku ystävi, joku mulla on sitä ystäviä. Nyt on aika olla himassa koko päivä ja lanittaa. Avataan kone. Sä oot ruma.